Jos käsittelet opetuksessasi ääntä, voit hyödyntää tätä aika hauskaa sivustoa, eli akademo.org, physics ja sound. Katsotaan ensin oskilloskooppia. Tämä vaatii Chrome-browserin, siis Chrome-selaimen, jotta se toimisi. Ja tässä tulee sallia mikrofonin käytön. Ja tämä siis toimii sellaisessa koneessa, missä on jonkunlainen mikrofoni, joko sisäänrakennettu tai ulkoinen. Tämä näyttää graafisessa muodossa, millaiselta ääni näyttää, jonka se saa tuosta mikrofonista. Eli jos jostain löytyy huuli, harppu tai joku muu soitin, sitä voi hyvin kokeilla tässä. Tämä siis ottaa tämän nauhoituksen tästä ulkoisesta äänenlähteestä. Voit myös pysäyttää tämän äänen ja näet sen sitten tällaisena. Toinen toiminto on näyttää äänen kaikki taajuudet, eli mitä taajuuksia äänessä on. Kokeillaan ensin poliisisireeni. Ja tässä näemme perussoinnun ja yli äänet. Voimme käyttää logaritmista skaalaa, jolloin näemme tämän vähän paremmin. Tänne voit myös lisätä oman äänitiedoston. Nämä ovat siis ilmaisia ja täältä löytyy muitakin eri ominaisuuksia.